tänään me teemme videon, miten nostetaan Sivasta kaljaa. Okei. Kaljaa. Minulla on euromäärä. Minulla on rahaa 666 senttiä. Älä heilu. Ei kun kylmä. Ei kun sinulla on herpes, eikä rahaa. Sillähän saa kaiken. Ai herpeksiä. Kyllä, voi vaan uhkailla. Ok. Nyt me menemme saleen. Nyt. Myöhemmin Sivalla. Miksi mä aina otan tänne tommosia? Pistä pause. Kävelkää. Come on. Terve! Minä haluaisin ostaa kaljaa! Odottakaa. Onko teillä rahaa? Ehkä. Ei. Nyt. 1 markka. Haluatte varmaan tämän kaljapullon. Kimmetä! Olen rikas. 1 markka. Ja kun tämä video päättyy, teemme vielä lopetuksen. Hei! Hei, sinä! Tee sitä vielä 1 tunti, niin saat 1 markan. En mä jaksa, mut ihan se on. Siitä.